Onpahan ollut syksy. Kaikenlaista tullut tehtyä. Nyt tässä Helsingissä hotellissa antoisan työnpajan jälkeen oltiin tänään kollega Heidi Hirvosen kanssa tuolla asiakkaalla vähän louhimassa ideoita mediaa varten. Ja täytyy sanoa, että huikea päivä, kun saa vajaa 10 henkeä innostumaan oman yrityksessä aiheesta ja teemoista. Niitä nyt sitten jalostetaan ja todennäköisesti luetaan niitä joku päivä taas medioista. Mä oon tässä tänä syksynä tehnyt paljon kaikenlaista, aika vähän on puhunut niistä somessa. Ehkä myös senkin takia, että on ollut aika paljon tekemistä, kiirettä, mutta hyviä asioita. Ehkä merkityksellisin juttu, mä kävin Ukrainassa, olin viikon siellä lännessä Livissä. On tehnyt sieltä nyt jo muutama jutun, muun muassa Yrittäjät Plus-lehteen ja Business Tampereen sivuille. Sinne tulee vielä toinenkin ja tulee vielä yksi. Pääsin olemaan taas pitkästä aikaa kunnolla journalistia. Tulee myös yksi journalistienkin juttu tässä. Mä kerron siitä lisää myöhemmin. Tosi koskettavia tarinoita kuuluu ja paljon jututtanut sekä ukrainalaisia, mutta myös sitten suomalaisia toimijoita, jotka toimii Ukrainasta, jotka haluaisi päästä Ukrainaan. Se on tosi paljon kaikenlaisia mahdollisuuksia. Jos joskus haluat kuulla niistä lisää niin ota yhteyttä. Mieluusti juttelen kahvikupposen ääressä sekä etänä että livenä niistä asioista. Yksi asia, mikä mua on mietityttänyt tosi paljon tänä syksynä, on johtajien ajatusjohtajuus ja johtajien niin kuin, somepresence. Mä oon huomannut aika varsinkin toimarit, monet muutkin ylemmän johdon edustajat, niin johtoryhmän jäsenet, niin jotenkin pelätään olla esillä, pelätään olla somessa, pelätään kertoa oman alan asioista, kertoa niistä oman yrityksen kuulumisista tarkemmin. Mä oon miettinyt, mistä tää oikein johtuu. Se on varmaan, me suomalaiset ollaan aika insinöörikansaa, me ollaan tosi asiakeskeisiä, mikä on hyvä. Meillä on paljon osaamista, asiaosaamista, mutta sitten me ajatellaan, että se on jotenkin epäammattimaista. Vaikka näin olla hotellissa ja tehdä tällaista somevideoa, kertoo asioista. Mutta kun itse asiassa se ei ole. Näinä tekoälyn kultaisina aikakautena, kun meille tulee kaikenlaista geneeristä tuubaa ja suubaa joka puolelta, niin itse asiassa se, että jos sä niin kun olet oma aito itsesi ammattilainen ja sulla on ihan varmasti sun alalta huippuosaamista, jos sä kerrot niistä omin sanoin, omin ilmein, omin elein, niin itse asiassa se on kaikkein parasta ja tehokkainta viestintää ja sillä sä myös niin kun kerrot, että miten hyviä te ootte siinä hommassa, mitä te teette. Aika monella yrityksellä on tosi paljon taustalla, kun mäkin olen jututtanut ihmisiä, tosi paljon taustalla tosi isoja, tärkeitä aiheita, teemoja. Siellä monesti on motiivina ihan oikeasti niin kuin asioiden parantaminen ja maailman parantaminen, joskus maailman pelastaminenkin. Kun johtajat tulisi entistä enemmän kertomaan näistä niin kuin omina itsenään, esimerkiksi linkkarissa tai muualla, niin se auttaisi ihan älyttömästi meitä kaikkia ymmärtämään, että mitä te teette ja missä te olette oikeasti tosi hyviä. Mulla on itselläni tähän myös ihan hyvä konsepti, jota ihan mielellään voisin käydä vaikka sun kanssa läpi. Koska mä tiedän, se ensimmäinen asia aina, jota mietitään, on se, että no ei kerkeä, on kaikkea muuta. Ja mä ymmärrän, ja näinhän se on. Ja se niin kuin nimenomaan johtajien aika on oikeasti kullan arvoista. Ja johtajien ajan pitää mennä siihen, että he mahdollistavat henkilöstölleen sen, että henkilöstö pääsee parhaisiin suorituksiin ja johtajat ratkoo niitä asioita, mitä muuta ei voi ratkoa. Mutta siihen viestintään on myös olemassa hyvä keino ja konsti, miten sitä voi nopeuttaa ja helpottaa. Mun konsepti, mä kerron sen tässä lyhyesti, on se, että sä voit ottaa avuksi vaikka minut tai jonkun muun
kenet tahansa sellaisen ihmisen, joka oikeasti osaa auttaa sua, osaa kysyä sulta oikeita kysymyksiä, osaa kiteyttää ne ja osaa myös sitten kertoa ja auttaa siitä, että miten ja missä muodossa niitä kannattaisi julkaista. Ja se säästää tosi paljon aikaa sinulta. Mutta samalla se mahdollistaa sen, että kuitenkin tulisi säännöllisesti sitä säännöllistä viestintää. Tällä hetkellä esimerkiksi haamu.io on päässyt hyvin esille sille, että tätä haamukirjoittamistahan he puhuvat siitä paljon. Ja haamukirjoittamistahan on ollut aina maailman sivu. Ja haamukirjoitusta on monenlaista, erilaista. Itse näen sen, että johtajien kannattaa oikeasti tehdä sitä, jos ottavat esimerkiksi jonkun auttamaan, niin sitten kannattaa ottaa sellainen, jolla on oikeasti mahdollisuuksia siihen, että päästään vähän syvemmälle. Se ei riitä, että someen vaan jaetaan muiden uutisia tai tehdään jotain 1-2 lauseen juttuja, vaan se, että jos sä haluat siellä oikeasti olla ajatusjohtaja, niin sitten kannattaa ruveta rakentaa ihan suunnitelmallista tarinankerrontaa hyödyntävää viestintää. Toki sitä voi tehdä yksinkin. Ja tämä ei olekaan mikään myyntivideo sinänsä, että minäpä nyt tässä myyn sinulle tuotteitani ja palvelujani, mutta tuon esille tämän ajatuksen, että joskus kannattaa miettiä, että voisiko vaikka joku vähän auttaa siinä. Ja jos sä haluat vaikka mun kanssa jutella puolisen tuntia turinoida näitä, että mikä se malli voisi olla, niin voin kertoa miten mä oon esimerkiksi tehnyt monien pörssiyhtiöiden johtajien kanssa. Yleensä se on mennyt niin, että mä haastattelen ihmistä seuraavaksi haastattelun jälkeen, niin he saavat jo hyvin valmiin tekstin käsinsä. Sitten me yleensä vähän sitä stilisoidaan ja sitten julkaistaan. Tämä vie siis johtajalta aikaa sen verran, että hän kertoo minulle vastauksia minun kysymyksiin. Sitä voi tehdä lentokentällä, sitä voi tehdä loungeissa, sitä voi tehdä odotellessa vaikka bussia, junaa, milloin tahansa. Varsinkin itse näin kun yrittäjänä toimin, niin me olemme aina johtajien kanssa sopineet, milloin heille on hyvä aika. Ja yleensä ne on semmoisia aikoja, kun vaikka johtaja liikkuu paikasta toiseen. Mulle riittää se, että toinen puhelimessa vastailee puolisen tuntia. Tällainen on minun konsepti. Varmasti on monenlaisia muitakin konsepteja olemassa. Mutta mä toivoisin, että kaikki johtajat, toimialasta riippumatta, niin kertokaa oikeasti siitä teidän omasta alasta ja teidän niistä asioista, mitä haasteita, ongelmia te ratkotte. Teitä kuunnellaan, teitä seurataan. Mieluummin teitä kuin kaiken maailman konsultin retaleita, jotka sitten kertoo, että miten asiat oikeasti pitäisi olla teoriassa. Mutta se, että operatiiviset johtajat kertoo, mitä maailmassa oikeasti tapahtuu, mitä heidän bisneksessään oikeasti tapahtuu, niin se on se tie ja polku tänä päivänä oikeanlaiseen ajatusjohtajuuteen. Tykkää tästä videosta ja jaa tätä ja kommentoi, jos haluat lisää tämän tyyppisiä. Ja jos kiinnostaa, niin ota yhteyttä somekanavani suorissa viesteissä tai soita 040 509 1405 tai lähetä sähköpostia jarkko@viestintävahvistin.fi. Tällainen video tuli tänään. Katsotaan, miten jatketaan. Moi!